ASMR-videon yhdellä aukealla, mutta se epäonnistui, koska mä en osannut niinku kuvitella, että tässä on näin hyvä äänenlaatu tässä äänettimessä. Ja mä pidin semmoista pientä ääntä, niin kun mä puhuin niinku näin, niin se oli kauhean kova. Niin mä kuiskaan nyt vaan, että kastat tuo varovainen, ettei pistä vähemmän semmoinen normaali. Mulla on tällainen nahkalaukku. Tämän mä hankin kierrätyskeskuksesta jokunen viikko sitten. Tai ehkä kuukausi sitten. Tää maksoi 3 euroa siellä. Tää on tuo nahkaa. Tää on mun lempparilaukku nyt. Tässä on iso sivulokerikko. Ja sitten täällä toisella puolella on samanlainen. Ja mä tykkään tästä. Sitten mä lähden esittelemään. Tää on nyt tällainen kultainen juhlalaukku. Tässä on tällaisia glittereitä. Tuolla vastarannalla nukkuu sorsat kiville. Sorsa emo ja poikaset nukkuu kivillä. Siestä.
hiukka. Tämmönen, mikä on hajonnut. Eikä tää ruuhi, niin se on niinku hajonnut. Tässä oli semmonen piuttu, kun oli noin pyöreä perukka, niin se on muuttunut. Sitten tää vaan törryttää tuolla tollalla. Mä oon saanut tänään monta kertaa laittaa nää paikalle. Sitten kun avaa tää, niin tätä täytyy puhistaa. Täällä saa olla hiljainen tuulasta. Siirtää kotona kaikki tietsikot. Sitten täällä on peili. Käsipeili. Hiusjuttu. Varmaan 10 vuotta hiusia tänne kiinni. Sitten on tota mun binauraaliset mikrofonit. In-ear-kuulokkeet, mitkä tuli Nokia puhelimen kanssa. Tämä en ole vielä käyttänyt kertaakaan. Ehkä me sitten joskus joku kerta käytän näitä. Ja kohta sitten. Ja sitten mulla on sakset. Sakset on ollut todella kauan aikaa. Tää 25 vuotta ehkä. Silloin kun mä hankin ne kakissani niin niistä ajoista. Tosi kauan aikaa. Ja näitä mä en onnistu kaduttaa mitenkään. Thank you.
sorsia. Grammari sorsia, imania sorsia. Tämä laukku. Täällä on kännykkä. Honor kännykkä. Siinä se on sieltä vähän sieltä. Täältä löytyy kaksi hajuvettä. Kelakortti. Sitten varaa vain. Kaikki takaisin.
Okei. Nämä esitellyt sisällä. Katsotaan mitä täällä on. Tuollais takaneuvokipsiä. Kipsikin siellä on. Sitten mitäs täällä? Sitten täällä on kassi.
tänne ilmatyynyt. Peilikko. Thank you.
yhteen.